Puolet kontaktia, niin tässä alussa se ei ihan näytä siltä, jos tätä katsoo, niin tämähän on niin kuin aika täysin. Käyttösopimusta käsi korkealle ylös. Niin Simpelästä on alunperäisesti ja Lappeenrannassa on biisejä. Musiikkia totta kai menee. Oletko sä itse tehnyt miksejä vai onko se niinku ihan levyjä pyöritetty vaan? Siis on mä semmosia niinku tunnin setteet kasannut kyllä ja... Jeta. Ja tässä on Panu. No niin, ja tämä on Roostin Tarinen. Tässä on Taru. Ja tässä on Hanski. Elikkä hänen nimensä on Elmo. Tässä on siis Valtteri. Joo, tässä on Sakari 20-vuotias ja... Elikkä tässä on Nelli. Tässä on Onni. Ja tässä on Johannes ja Johannes on alkoholista. Tässä on Aleksi eli Allu. Eli tässä on Tami. Tässä on Petteri. Tämä komea parkas nuori mies on Harri Toivanen. Katopas tuli se, kun kuvaa sitä persettä. Käännä nyt. Näin. Iltapärin mukaan valmis humppa. Random comment. Miltä tuntuu, kun tipuit? Hyvältä tuntuu. Miksi tuntuu hyvältä? Huono asento. Okei, no miten voisit petrata ensi kertaa? Otta paremmin asento. Valmiina! Hei! Ootko ikinä telakoinut minun kanssa makkaa? En ole. Minua hävettää, kun no kaikki muut jakaa makkaraa. Niin, täällä on silmin. Jaettaisiko mekin makkaraa?